Aloitetaan tämä jakso esittämällä tärkeä kysymys. Mikä on ryhmäsi perustehtävä? Uskon, että selkeä vastaus löytyy monelta, esimerkiksi, että myyntibudjetin täyttäminen tai ylittäminen tai asiakasarvon lisääminen. Mutta se tärkeä asia on, että monesti ryhmän jäsenet suorittavat tätä perustehtävää kuitenkin yksin, vaikka ryhmä olisi hyödynnettävissä. Eli se oleellinen kysymys on, että mikä on ryhmäsi perustehtävä ryhmän kannalta? Eli kuinka te osaatte ryhmänä hyödyntää ryhmää, ettei se vain ole summa yksilöitä? Tämä on helppo rinnastaa junioriurheiluun. Vielä 5-vuotiaana lapset yrittää kaikki saada palloa itse maaliin hyödyntämättä sitä ryhmää, mutta sitten kun siitä mennään vuosi pari eteenpäin, niin aletaankin pelaamaan joukkueena. Toivottavasti ainakin, ja hyödynnetään sitä koko ryhmää. Mutta usein työelämässä niin eläkkeelle asti painetaan pelkästään yksin ja ajatellaan, että se tuottaa parhaan tuloksen koko yrityksen kannalta. Okei, mutta kohtuullisen hyvä tilanne, vaikka nyt suoritettaisiin yksinkin sitä perustehtävää, niin jos ollaan kuitenkin sen perustehtävän äärellä. Mutta ryhmään kuuluu myös se, että aina ei siinä perustehtävän äärellä pysytä. Puhuttiin joku jakso sitten tunnetavoitteista ja kuohuntatiloista. Ja tässä jaksossa käsitellään nyt erilaisia vaihtoehtoja, johon ryhmä ajautuu silloin, kun se ei kykene suorittamaan sitä perustehtävää. Esimerkiksi siellä kuohuntavaiheessa. Ja näitä ryhmän elinkaaren vaiheitahan käsiteltiin jaksossa 13. Ja millaisia nämä perusolettamustiloiksi kutsutut tilat ryhmissä on? Pionin Ville määritteli 1961 nämä erilaiset tilat. Perusolettamustiloja Pionin mukaan on 4. Vastuullinen tila, eli silloin kun pystytään suorittamaan sitä perustehtävää kunnolla. Sitä ei käsitellä tässä enempää. Muut 3 tilaa ovat pako- ja taistelutila, riippuvaisuustila ja parinmuodostustila. Ja lisäksi tähän malliin on myöhemmin lisätty valeyhteystila. Ja käydään nyt nämä 4 erilaista perusolettamustilaa läpi. Miltäpäs näyttää pako- ja taistelutila? Sananmukaisesti siellä paetaan ja taistellaan. Kapinoidaan ahdistusta vastaan. Ollaan hyvin kriittisiä esimiestä tai ryhmän johtajaa kohtaan. Etsitään syntipukkia. Siellä on aggressiota. Vaikeissa tilanteissa siirrytään johonkin toiseen keskusteluaiheeseen tai kuitataan koko homma huumorilla, heitetään läskiksi. Ja ihan myös tämmöistä fyysistä tilasta poistumista, pakenemista voi tapahtua tai ei osallistuta ollenkaan johonkin tiettyyn tilaisuuteen tai tilanteeseen. Sitten on riippuvaisuustila. Ja tässä tilassa ryhmä ei itse pyri ratkaisemaan koko ongelmaa, vaan odottaa, että jostain tulee messias, joka pelastaa. Eli kovat on odotukset sille johtajalle ja esimiehelle, että hän tulee ja ratkaisee kaikki ongelmat. Vaikka tilanne olisi ahdistava, niin se kielletään eikä siitä haluta keskustella. Sitten 3. tila on parimuodostustila, ja tässä porukka liittoutuu mahdollisesti pieniin ryhmiinkin tai keskenään kokonaan. Ja olettaa, että kaikki ratkeaa sillä, että me nyt liittoudutaan yhteen ja toimitaan aina niin kuin ennenkin, ratkaisematta kuitenkaan sitä itse ongelmaa. Ryhmässä vallitsee kova toivekkuuden ja odotuksen tila ja se suojaa ryhmää, epätoivoa, riippuvuutta ja syyllisyyttä vastaan. Sitten on vielä valeyhteystila, eli ryhmä kokee olevansa voittamaton ja ylivertainen muihin nähden. Valeyhtenäisyydessä ryhmää kiusaa yhtenäisyyden illuusion tunne. Eli yksilön erityisyys uhrataan me hengen alttarille. Ja yksilöt varovat asiallisenkin kritiikin esiin nostamista ryhmässä. Ja ne liiallinen yhtenäisyyden tunne suojaa ryhmää sisäisiltä ristiriidoilta. Ja tässä vielä avainsanoja ryhmän perusolettamustiloista. Pistä paussille, jos haluat miettiä, mitkä kuvastaa parhaiten sun omaa ryhmää. Ja jos tuntuu, että ryhmäsi on jossain näistä perusolettamustiloista, niin sitten perehtymään siihen ryhmän elinkaaren eri vaiheisiin ja kuinka päästä sinne normittamisvaiheeseen. Esimerkiksi näin.
Siinäpä kaikki tällä kertaa ja seuraavaksi voitaisiin käsitellä erilaisia rooleja ryhmässä. Näkemisiin!